No niin, hyvää aamupäivää mun puolesta. Mä oon Natalia Kettunen, VS-perhe- ja sosiaalipalvelujohtaja Sastamalan kaupungista. Leena Nurmia-Alsten, erikoissuunnittelija Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Joo. Eli meidän tehtävänä oli sitten jäsentää perhetyötä, ja se toive tämän perhetyön jäsentämiseen, niin se on tullut kentältä. Se on tullut lastensuojelun kehittäjäverkostossa esille, ja se on tullut myöskin esille sitten tässä niin kuin valtakunnallisessa selvitystyössä, mikä on sitten pureutunut näihin lastensuojelun haasteisiin. Ja tässä on niin kuin ollut toiveena se, että kun perhetyö on sillä lailla aikamoinen sekamelska ollut niin kuin näiden nimikkeiden osalta, ja se on ollut vähän sekamelska sen osaamisen osalta, ja sitten myöskin se on ollut vähän sekamelska sen osalta, että minkälaista palvelua ylipäätään niin kuin tässä maassa asukkaille tarjotaan, siinä on niin kuin isoja vaihteluita sitten alueellisesti. Ja siihen ollaan sitten koitettu nyt tässä työssä pureutua, mutta että korostan, että tämä on avaus, tämä on alku ja tämä on luonnos, ja tähän varmaan niin kuin vielä niin kuin muutoksia voi tulla ja saa ehdottaa, ja otetaan sillä ajatuksia vastaan. Meidän työryhmän tehtävä täsmentyi erityisesti tähän niin kuin ehkäisevän tämmöisen niin kuin tilapäisen perhetyön jäsentämiseen ja sosiaalihuoltolain mukaisen perhetyön jäsentämiseen. Ja sitten mitä pidemmälle meidän työ meni, niin sitä enemmän me huomattiin, että sitten myöskin piti ottaa kotipalveluun kantaa ja piti ottaa sosiaaliohjaukseen myöskin joku kanta. Ja meidän työn lähtökohtana oli tämä Aulikki Kananojen raportti ja sitten perhetyön LAPE-mallin raportti, mistä eilen vähän tuossa jo sivuttiinkin ja kuultiin tästä monitoimijasta perhetyöstä. Ja tässä on meidän työryhmä. Meillä on ollut siis ohjausryhmä tässä vahvana tukena koko ajan, että ollaan sillain niin kuin varmisteltu sitä, että mennään kuitenkin oikeaan suuntaan. No, nyt me ollaan huomattu semmoinen asia, että vaikka sillä lailla voidaan niin kuin ajatella, että miksi me nyt tehdään tämmöistä, niin kuin, sillä lailla niin kuin jotenkin lokeroidaan asioita, ja voisi ehkä ajatella, että miksi ei vaan niin kuin siitä asiakkaan tarpeesta lähtien sitten kaikki tekee sitä, mitä pitää siinä kohtaa tehdä, ja siihen varmaan niin kuin pitää pyrkiä, mutta nyt me ollaan huomattu, että nimillä on väliä, kun me puhutaan näistä palveluista, eli nyt on sellainen tilanne, että meillä on kuntia, missä kotipalvelu ei oikeastaan ole kotipalvelua, eli se on niin kuin sellaista keskustelevaa työotetta silloin, kun tarvittaisiin ihan vaan niin kuin sitä konkreettista apua ja tekeviä käsiä sinne. Sitten meillä on myöskin niin kuin kokemusta siitä, että perhetyön ote saattaa olla liian keskusteleva myös se. Eli ei niin kuin, varsinkin, että mitä niin kuin syvemmälle tässä asiakasprosessissa mennään, niin pelkkä semmoinen niin kuin keskusteleva työote ei välttämättä ole se oikea avain, vaan kyllä perhetyön niin kuin pitää myöskin tarttua siihen niin kuin arkeen osallistumiseen ja siihen, että jos siellä niin kuin tarvitaan selvästi siinä apua siinä perheessä, niin sitten myöskin perhetyö sitä tekee. Sitten semmoinen vielä, että nyt kun on niin kuin tätä jäsennystä toivottu ja on huomattu, että ollaan aika niin kuin semmoisessa sekalaisessa tilassa tässä valtakunnassa, niin sitten tietenkin, että jos me nyt niin kuin vaikka ehdotetaan jotakin nimikeasioita, niin se ei sitten välttämättä ole juuri se, niin kuin se oma, mikä on siinä omassa kaupungissa käytössä. No joo, ja pieni korjaus pitää pistää tai sanoa vielä ohjausryhmän kokoonpanoon, eli Annika Parsonsin titteli taisi olla väärin tuossa, että neuvotteleva virkamies on se oikea, mutta lakimieshän myös ilmeisestikin on ja onkin. Niin mutta kysely lähti maakuntiin elokuussa LAPE-muutosagenttien kautta leviämään, ja siinä kysyttiin, että onko perhetyötä jäsennetty ja kuinka sitä on jäsennetty, ja onko perhetyön palveluja saatavilla ilman palvelutarpeen arviointia tai ilman asiakasohjausta, ja myös sitten tavallaan ne portaat, että minkälaiset sisällöt, menetelmät ja osaamistarpeet niissä on muun muassa. Ja tuossa keskeisiä huomioita on nostettu, eli kaikissa maakunnissa on perhetyötä pyritty jäsentämään porrasteisesti, mutta mitä ne tavallaan aika paljon vaihtelua oli siis niissä sisällöissä kyllä. Ja
ne perhetyön palvelut, joita on saatavilla ilman palvelutarpeen arviointia tai ilman asiakasohjausta, niin oli enimmäkseen varhaiskasvatuksen ja neuvolan toimesta. Ja ehkä sitten suurimmat epäselvyydet tai haasteet oli siinä niissä sisällöissä eri portailla, eli ei ollut siis yhtään selvää, että miten sosiaalihuoltolain mukainen perhetyö eroaa tehostetusta perhetyöstä tai miten se tehostettu perhetyö eroaa kotiin vietävästä perhekuntoutuksesta. Johtuu osittain siitä, että asiakkaiden tarpeet on hyvin, ne on samanlaisia eri portailla, eikä työntekijät aina tiedä, että mihin portaaseen asiakkaan tulisi kuulua. Ja sitten myös perhetyöntekijöiden nimikkeissä ja tutkintovaatimuksissa on suuria eroja. Tämä kysely nosti oikeastaan esiin siis sellaisia keskeisimpiä epäselvyyksiä, mihin tulisi jatkossa puuttua. Mutta perhetyön jäsennystä siis kaivataan kovasti ja myös prosessien selkeyttämistä niin palvelun myöntämisessä kuin myös työmenetelmien yhteneväisyydessä. Sitä toivottiin lisää. Joo. Eli käydään näitä nyt pikkusen läpi, eli vielä niin kuin korostan sitä, että sen takia, miksi tämä on nyt, niin kuin, että on vaatinut nyt jotenkin sitä, että tätä auki kirjoitetaan ja kirjoitetaan näkyviin näitä asioita. Että kyllähän totuus on se, että ei niin kuin asiakkuudet mene sillä tavalla, että nyt kun, tai ei ehkä pitäisi mennä, että kun tässä nyt joku porras vaihtuu, niin tapahtuu jotain ihan niin kuin mullistavaa, tai että siinä tulisi työntekijävaihdoksia, tai että siinä joku sillä tavalla muuttuisi, mutta nähtiin, että on tärkeää, että nämä tähän nyt auki kirjataan. Ja nyt aloitetaan tästä ehkäisevästä perhetyöstä, eli siinä on niinku tällainen tilapäinen ja yksilöity tuen tarve, ehkä semmoinen noin 3 kuukautta. Sitten taas tässä niinku SHL-perhetyössä, niin sitten se on semmoista tilapäistä pidempiaikaista. Ja sitten tehostetussa perhetyössä selvästi on sitten suojelun tarve. Sisällöistä ja toimintamuodoista, niin periaatteessa nämä niin kuin, sit aina samat on tässä, niin kuin mitä ylemmäksi mennään, mutta et sitten siinä se työote ja orientaatio vähän muuttuu. Mutta tämä, niin kuin mitä tässä nyt ehkä nostan tästä esille, on se perheen arkeen osallistuvat työ ja mitä niin kuin ylemmäs me tuota kolmiota mennään, niin sitä enemmän mä ajattelen, että se korostuu, että perhetyö niin kuin menee sinne niin kuin olemaan se muutos, eikä vain puhumaan siitä sinne perheeseen. Sitten me oltiin tuossa LAPE-hankejohtajien päivillä puhumassa tästä asiasta ja siellä toivottiin, että vielä niin kuin tulisi niin kuin selvästi näkyviin tässä, että kotipalvelua totta kai tulee niin kuin saada, vaikka ollaan niin kuin tehostetun perhetyön asiakkuudessa. Että se oli vähän niin kuin meille ehkä yllätys, että se ei ole niin kuin välttämättä semmoinen itsestäänselvä asia, mutta että se on myöskin nyt tähän kirjattu auki. Joo, no sitten tästä arvioinnista ja palveluun ohjauksesta, mikä oli tämmöinen ihan keskeinen asia. Eli nyt halutaan niin kuin korostaa sitä, että sen pitää olla nopeaa, sen pitää olla semmoista mutkatonta ja sen pitää niin kuin olla sellainen niin kuin mahdollisuus, että siinä ei ole mitään välillisiä asiakasohjauksia, kun ollaan tuolla ehkäisevässä perhetyössä. Ja sitten tästä palvelutarpeen arvioinnista, niin se niin kuin tehdään tuossa niin kuin palvelussa sisällä, niin kuin tässä lukeekin, ja Mari tuossa kertoi aikaisemmin, että tässä niin kuin ehkäisevästäkin voidaan tehdä tämmöinen niin kuin suppea arviointi, ja se voidaan kirjata ylös, mutta että ensin ei tehdä mitään niin kuin massiivista arviointia, ja sitten aloittavasta palvelua. Sitten tässä SHL-perhetyössä, niin siinä sitten se 3-6 niin kuin pitäisi aina tehdä. Mutta tässäkin on niin kuin oleellista nyt huomata se, että tuki voi olla pidempiaikaista kuin tilapäistä, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on erityistä tukea tarvitseva lapsi. Ja se, minkä takia se on tässä nyt niin kuin oleellista kirjata ylös, on se, että me tukitaan nyt niin kuin sosiaalityötä ihan turhaan sen takia, että me ajatellaan, että aina kun se on jotakin niin kuin pikkusenkin pidempiaikaista niin, tai niin kuin vähän niin kuin tukevampaa perhetyötä vaativaa, niin sitten me tosi helposti, niin kuin meillä on isoja organisaatioita, joissa siihen sidotaan niin kuin sosiaalityöntekijä. Ja se ei välttämättä aina niin kuin tarvitsisi olla.
No sitten tästä ehkä sellaista perhetyöstä, eli sitä voidaan nyt niin kuin tällä hetkellä järjestää siten, että sosiaalihuollon järjestämisestä vastaava taho vastaa sitä palvelusta, ja se voi niin kuin pysyväisluontoisesti jalkauttaa sen oman työntekijänsä esimerkiksi vaikka neuvolaan tai esimerkiksi vaikka varhaiskasvatukseen. Tai sitten voi olla ihan erillinen perhetyön yksikkö, josta sitten jalkaudutaan jo ehkä organisaatioihinkin ja niihin toimipisteisiin, mutta et siellä sitten ehkä niin kuin laajemmalla skaalalla järjestetään sitä. Tai sitten se voi olla osa lapsiperheiden sosiaalityön tiimiä. Ja nykyisen lainsäädännön mukaan sosiaalihuollon palvelusta pitää tehdä päätös, sosiaalihuoltolakihan ei tällä hetkellä tunne käsitettä ehkäisevä perhetyö, mutta siihen voidaan soveltaa useampiakin pykäliä. Sitten niin kuin tässä myöskin on tullut esille se, että myöskin kunnan muu peruspalvelujen toimiala, niin kuin esimerkiksi varhaiskasvatus tai vaikka perusopetus joissain tilanteissa on palkannut ihan itse sinne omaan organisaationsa perhetyöntekijään. Ja se, minkä mua tässä nyt vähän, niin kuin, mä en tiedä, että iloitsenko mä vai niin kuin, olenko mä tästä asiasta huolissaan, mutta että jotenkin se kokemus on siitä, että silloin se on oikeasti kynnyksetöntä se palvelu. Mutta sitten jos se on sosiaalihuollon järjestämä, niin sitten me niin kuin jotenkin tehdään siitä niin kuin aivan eeppinen siitä niin kuin palvelun aloittamisen prosessista ja siihen tulee niin kuin jonkinnäköinen kynnys, että siinä nyt pitäisi niin kuin sitä ehkä vähän tarkastella. Että miltä se näyttää asiakkaalle se aloittaminen. Ja me suositellaan, että tosiaan niin sitten tämä perhetyön saaminen ehkäisemä perhetyöstä ei edellytä välillistä asiakasohjausta. Se alkaa heti ja tilannearvio sitten täydentyy sen työskentelyn aikana. Ja sitten meidän ajatus on se, että siihen SHL:n 18 pykälään lisätään myös muut kuin erityistä tukea tarvitsevat lapset, mutta se on nyt meidän niin kuin ajatus ja se varmaan tässä jatketaan sitten keskustelua. Ja tästä SHL-perhetyöstä nyt sen verran vielä tässä kertaan, että tosiaankin niin asiakasprosessissa vastuu olisi sosiaalityöntekijällä vain silloin, kun siinä on erityistä tukea tarvitseva lapsi, mutta muuten myöskin esimerkiksi perhetyöntekijä, jos hän on viranhaltija tai joku muu soveltuva viranhaltija, niin voi sitten tehdä päätöstä ja näin, että emme sido sosiaalityöntekijöitä nyt sellaisiin tehtäviin, missä se ei ole välttämätöntä. Ja niin, tämä on myöskin niin kuin tärkeää, että me ollaan myös jotenkin sitä tässä työryhmässä paljon puhuttu, että se intensiivisyys ei tarkoita sitä, että tehostetussa perhetyössä se on intensiivistä työtä ja sitten muissa perhetyössä se niin kuin ei olisi. Että päinvastoin sillä, että siellä sosiaalihuoltolain perhetyössä olisi intensiivisiä työjaksoja, niin voitaisiin niin kuin todennäköisesti aika paljon, saattaisi jopa ehkäistä sitten jotakin niitä suojelun tarpeita. Tästä tehostetusta perhetyöstä ja perhekuntoutuksesta, kuten sanoin, niin työryhmän työ keskittyi sinne varhaisemman vaiheen jäsentämiseen. Ja tästä nyt sanon vain sen verran, että tämä kotiin vietävän perhekuntoutuksen tehtävät ja sisällöt on edelleen epäselviä verrattuna tehostettuun perhetyön ja jäsennystä tulee jatkaa tämän kokonaisuuden osalta. Että se ei kyllä niin kuin vieläkään ole selvää, että mikä se niin kuin on se kotiin vietävän perhekuntoutuksen ja tehostetun ero. Eikä tosiaan tämän työskentelyn puitteissa mahdollista niin kuin siihen saada tyhjentävää perusteltua vastausta. Voisin vielä tuohon SHL-perhetyöhön lisätä, että se on työnimi. Me ollaan koitettu etsiä, ja näytetään peukkuun. Joo, me ollaan koitettu siis päämme puhki miettiä, mikä olisi semmoinen kuvannollinen etuliite siihen, mutta ei ole siis löydetty vielä sellaista, että ideoita todella otetaan vastaan. Mutta tästä perhetyössä vaadittavasta osaamisesta, niin valitettavasti perhetyö monesti mielletään arkiseksi työksi, joka ei vaadi oikeastaan tekijältään sen kummempaa osaamista. Mutta tosiasiassa perhetyö on erittäin vaativaa ja vankkaa ammattitaitoa edellyttävää työtä. Ja se voi olla voimavarojen vahvistamista tai arkirutiinien opettelemista tai vuorovaikutussuhteiden tukemista ja paljon muuta, ja siis nämä kaikki yhdessä. Ja ensisijaisesti siis se perhetyö tulee muokata sisällöltään nimenomaan perheiden tarpeita vastaavaksi. Ja se on usein käytännön avun ja psykososiaalisen tuen yhdistelmä, mikä myös edellyttää todellakin työntekijältä aika paljon mukautumiskykyä ja taitoa.
ja keskeistä työssä on aina lapsen edun turvaaminen. No, perhetyön koulutuksesta ja nimikkeistä. Tällä hetkellä laki sosiaalihuollon ammatillisen henkilöstön kelpoisuusvaatimuksista ei sisällä erityistä määritelmää perhetyöstä, ja perhetyöntekijä kuuluu siihen 11 pykälään muut sosiaalihuollon ammattihenkilöt. Ja tällä hetkellä kelpoisuusvaatimuksena tehtävään on soveltuva ammattitutkinto tai muu soveltuva koulutus. Ja perhetyöntekijöinä toimii tällä hetkellä hyvin eritasoisen koulutuksen saaneita ammattihenkilöitä. Heitä on muun muassa lastenohjaaja, lähihoitaja, terveydenhoitaja, psykiatrinen sairaanhoitaja, sosionomi, muutamia mainitakseni. Ja perhetyötä myös tehdään monella eri ammattinimikkeellä. Heitä voi olla perheohjaaja, sosiaaliohjaaja, avopalvelutyöntekijä. Ja näin äkkiseltään voisi kuvitella, että perhe varmaan hyötyisi myös siitä, että jos heille tulee, he tietävät, millainen ihminen se heille kotiin tulee, millä nimikkeellä hän on, niin ehkä se työn sisältökin myös kertoo heille etukäteen jo, mitä odottaa. Perhetyöntekijöille suositellaan, että heillä olisi 20-40 opintopisteen verran täydennys- ja lisäkoulutusta. Mutta näiden koulutusten tarjonta vaihtelee myös paljon. Niitä tarjoaa ammattikorkeakoulut, instituutiot ja erilaiset yksityiset yritykset, jotenka myös niiden koulutusten sisältö vaihtelee paljon. Siellä on taitopainotteista perhetyötä ja menetelmäopintoja ja voimavarakeskeistä perhetyötä psykiatriassa. No, sitten päästään tähän kotipalveluun. Niiden perhetyön ja kotipalvelun keskeinen työnjako on tällä hetkellä haaste. Ne sekoittuu tällä hetkellä käsitteellisesti ja sisällöllisesti, ja nämä kursiivilla olevat tekstit on siis otettu sosiaalihuollon soveltamisoppaasta. Lakihan määrittelee ne kaksi aika selkeästi, mutta tämä ylempi määritelmä tässä, mikä on poimittu sana tarkasti soveltamisoppaasta, niin kun luette sen, niin eikö se muistuta aika paljon sitä, mitä perhetyö on. No, myös tämä, että kotipalvelussa on siis näitä tukipalveluja, jotka myönnetään vain niissä tilanteissa tai niissä tilanteissa, kun perhe itse esimerkiksi ei pysty tai pysty suoriutumaan siitä, esimerkiksi siivouspalveluja. Niin sen jälkeen soveltamisoppaassa todetaan, että lähtökohtana tulee olla henkilön tukeminen toimissa, ei puolesta toteuttaminen. Ja tämä on ehkä se, mistä on nyt niin kuin, mikä on osoittautunut ongelmalliseksi siinä, että perheet ei oikeasti ole saaneet sitä palvelua, mitä he ovat tarvinneet. Että sinne on saattanut tulla kotiin kotipalvelun työntekijä tosiaan sohvalle istumaan ja juttelemaan ja keskustelemaan. Ja kovinkaan moni väsynyt äiti tuskin siitä hyötyy, että heille tullaan kertomaan, kuinka tiskataan. Mutta koska nämä ovat sekoittuneet nyt toisiinsa perhetyö ja kotipalvelu, niin se näyttäytyy niin, että osassa kunnista on tarjolla lapsiperheiden kotipalvelua, joka ei sisällä siivousta tai lastenhoitoa, vaan ainoastaan sitä ohjausta ja keskustelua, kuten äsken sanoin. Osassa kunnista on tarjolla kotipalvelun perhetyötä, ja se ei kuitenkaan sisällä lain mukaan määriteltyä kotipalvelu- ja perhetyön osuus on rajoitettu. Ja osassa kunnissa myös perhetyö on maksullista, vaikka siis senhän ei tulisi sitä olla, mutta koska se on sekoittunut siihen kotipalveluun, niin se raja on aika häilyvä. Ja myös palvelujen sisältö ja laajuus vaihtelee kunnittain, tai sitä sisältöä ei ole eritelty ollenkaan. Ja vielä nopeasti mä sanon tästä sosiaaliohjauksesta, että ehkä juuri sen vuoksi, että laki ei tunne käsitettä ehkäisevä perhetyö, niin jotkut kunnat ovat lähteneet tulkitsemaan lakia sanatarkasti, ja heillä on siis sosiaaliohjaus yhtä kuin perhetyö. Ja siinä ei varmaan sinällään olekaan mitään ongelmaa, mutta kun sosiaaliohjaus on yksi perhetyön sisältöelementti, niin se on tässä käsiteviidakossa vaan sellainen sekoittava tekijä. No, tässä on niin kuin, tässä nyt mitä mä puhuin, niin ratkaisuehdotukset, mitä yhdessä tietenkin ollaan mietitty, mutta koottuna. Eli olemassa olevissa koulutusohjelmissa tulisi vahvistaa perhetyön osuutta. Ammattikorkeakouluissa siellä on aika pieni osuus, mutta sitä tulisi vielä kasvattaa. Jatkossa perhetyöntekijä toimii perhetyöntekijä nimikkeellä ja muista vastaavanlaisista nimikkeistä luovuttaisiin. Ja koska perhetyö edellyttää itsenäistä harkintaa ja päätöksentekoa, niin suositeltava olisi vähintään soveltuva ammattikorkeakoulu. Tasoinen tutkinto. Ja me tiedossa on kyllä, että on paikkakuntia Suomessa, joissa on suuria rekrytointiongelmia,
ja tämä on hankala tilanne, mutta se on nyt tässä kuitenkin näin ja täytyy katsoa, mitä sen kanssa sitten jatkossa tehdään. Ja kotipalvelun ja perhetyön työnjako ja tehtävät tulisi erottaa selkeästi toisistaan. On totta, että pienillä paikkakunnilla on ketterää, että siellä on yksi työntekijä, kun työntekijöitä kuitenkin vähän ja myös asiakkaita, että yksi ja sama henkilö tekee kotipalvelua ja perhetyötä, mutta siinä on aina se riski olemassa, että tavallaan perhe ei saa sitä tarvitsemansa apua. Eli vähintään pitää kirjata selkeästi sen työntekijän tehtävät. Ja kotipalvelun tulee olla konkreettista arjen apua ja myös sitä puolesta tekemistä. Ja sitten lisäksi, että tämä sosiaaliohjaus on syytä erottaa käsitteenä selkeästi perhetyöstä ja että perhetyöstä ei käytettäisi termiä sosiaaliohjaus. Näin. Kiitoksia. Tuohon lähityöntekijä- ja vastuutyöntekijämalliin, niin sinun soteessa on tehty niin kuin tästä tällainen niin kuin tavallaan valmis käsikirja, mitä se sisältää ja miten se toimii, että varmaan sitten jos haluatte siitä, niin se on jaettavissakin. Kiitos, tämä oli hyvä vinkki ja yhdyshenkilökin tässä.